Seuraavaksi aletaan muuten sitten keskustelemaan Kelan kanssa sellaisesta asiasta, että kun tonne mittariin tulee noita kilometrejä, niin minkä mukaan mennään? Mennäänkö 5-60 mukaan vai mennäänkö verottajan vahvistavan auton käytöstä aiheutuneiden kilometrikorvausten mukaan? Tässä on mielenkiintoinen asia, mitä todennäköisesti tullaan tutkimaan ja pohtimaan aivan hallinto-oikeutta myöten. Ei mulla taas muuta. Se olisi aamu varhainen. Heräsinkin jo tänään 3 aikaa yöllä. Enkä saanut oikein kunnon unta. No nukahin mä ehkä 30 minuuttia, mutta siihen se sitten jäi. Ja ihan kuin umpisuolta vähän tossa pistelis. Mulla on kyllä mun mielestä leikattu umpisuoli, mutta en mä tiedä, voiko se tulla uudestaan. Kertokaapa viisaat. Kertokaapa viisaat. Se juttu. Joo, en tiedä. Kelalta tuli muuten ruhtinaallinen käden ojennus. Heiltä tuli taas oikaisuvaatimuskeskukselta muuten. Tuli päätös, jossa on muutettu hieman näitä päätöksiä. Mä viittin ihan tässä vaiheessa vielä sanoa sitä tarkkaan, että mitä siellä on muutettu. Mutta sen verran mä voin sanoa, että suunta on oikea, mihin suuntaan on mennyt. Mutta se, että on suorastaan vitsi, että kuinka paljon on menty oikeaan suuntaan. Eli on pakko laittaa taas valitus vetämään. Harkinnanvarainen Sossulandia taas sitten, siellä kun kävin juttelemassa tilanteesta, niin siellä ei nyt tehty vielä päätöksiä suuntaan eikä toiseen, vaan lyötiin uusi aika. 1,5 tuntia tässä keskusteltiin yhtä sun toista, ja tässä nyt suunnitellaan sellaista välitystiliä, mikä voisi olla ihan hyvä ratkaisu. Mutta se ei tule muuttamaan sitä tosiasiaa, että minulla ei tule olemaan lääkkeisiin varaa. Sähkölaskuni on melkein 300 € kuukaudessa. Ja se, mistä se 300 niin kuin käytännössä koostuu, niin se on pitkälti selitetty tuolla terveydenhuoltohommeleissa. Ja no joo, on siellä mun harrastuksiakin mukana, ehkä se 60, ehkä 70 voi olla. Mutta ei missään nimessä ei yli 100 €. Se on niinku selvä asia. Et pari hunttia on ihan puhtaasti, se on niinku kiistatonta. Et sen verran menee niinku noita terveydenhuoltojuttuja. Ja jos sitä paria hunttia ei Kela huomioi, se tulee aiheuttamaan noin 1,000 € kulut yhteiskunnalle. Ja nyt jos niitä ei niin kuin siihen niin sanottuun normilaskelmaan oteta niin kuin huomioon, niin tilanne jatkuu ja jatkuu. Mä sain muuten veivattua sitä päivämäärää parilla viikolla eteenpäin. Mutta ihan sellaista lopullista tilannetta. Että katsotaan nyt, miten tämä homma menee, se selviää nyt sitten seuraavassa istunnossa ilmeisestikin. Mutta sitten tässä on, kun en nyt viitti kaikkia asioita sanoa, kun tässä on niin paljon sellaisiakin asioita tässä rullassa, mikä tässä nyt pyörii, mitkä ei ole pelkästään minun asioita, että siellä on muitakin asioita, niin mä nyt en vaan viitti niitä kertoa ääneen. Eli mä en ole ihan kaikkea teille voinut kertoa, mutta se on ihan puhtaasti siitä, että kun ne ei ole niin kuin minun asioita, niin mä en voi niitä niin kuin kertoa. Jos oltaisiin niin yksinkertaisessa tilanteessa kuin mitä esimerkiksi Hollola-aikoja oltiin, niin kaikki julkisuuteen vaan, se on ihan niin kuin selvä homma.
Mutta kun ei olla enää sellaisissa ajoissa, niin en pysty ihan kaikkea kertomaan tässä julkisesti. Ja se ei johdu siitä, että mulla olisi jotain pimitettävää tai salattavaa, vaan ihan puhtaasti siitä, että ei ole minun asioitani. Että eihän me nyt mikään tietotoimisto rupea olemaan muiden asioiden suhteen. Ja näin. Mutta tänään on kauppareissu. Mä lähden tosta kohta ajelemaan. Aamu on aikainen. Ja lähden hoitamaan yhden kauppareissun tossa. Ja näin. Juu, ja ei ole omaa ajoa tämäkään. Et sit ensimmäinen päivä tulee vähän sitä sellaista. Itse asiassa sekään ei ole kyllä ihan täysin omaa ajoa. Että tällaista. Nyt se herätyskello soi, nyt täytyy mennä. Mulla on tällaisia muistijuttuja, muuten mä en muistaisi, jos ei noita olisi merkattu. Nyt täytyy kuulkaas lähteä menemään. Katsotaan, mitäpä tänään sitten vielä tapahtuu. Niin se unohtui sanoa, että mersun tuoksuva haistelemaan. Niin ja sitten mun pitäisi päästä tonne. Mutta millä tonne menee, jos ei nyt tule. Tänäänkin on tämmönen päivä, ei tonne voi mennä, tuot tulee alas, että lotina käy. Mun pitäis tonne päästä yksi anteeni laittamaan ja jos ei tänään toi katto sula, niin en mä sinne uskalla mennä. Mitenkä tää nyt voi mennä tälleen, että täällä on niinku näin hyvä ajokeli, kattokaa. Tällaista keliä kun olisi aina ajella, täällä on vaan -2, että ei ole suolattu tätä tai sitten jotenkin mennyt. En tiedä miksi ei ole suolattu, mutta ei tää nyt mun mielestä hirveän vaaralliselta näytä tämä tie. Tää näyttää ihan turvalliselta ja kaikin puolin hyvältä ajella tää tie. Tällaista tietä kun sais ajaa koko talven, niin sit mä hommaisin ihan uudet nastarenkaat. Aivan uudet nastarenkaat joka ikinen talvi. Mutta niin kauan kun tää touhu on tätä menoa, että ajellaan suolassa, niin täällä mennään kitkapyörille ja niin pitkään kuin pintaa riittää. Ja sitten vielä lopuksi ajetaan se kesä sitten niitä kitkapyöriä loppuun, että tällä mennään. Nyt on hyvä ajokeli. Tällainen se olla pitää. Tässä kun ajelee tässä lumen päällä, niin autokin tykkää ja katsastusmies tykkää ja jarrut tykkää ja kaikki tykkää. Ja tuulilasi tykkää, kun on niin hyvä näkyvyys. Että tällaisia kelejä toivotaan. Tosin, no, kyllä se jossain kohtaa, kun tämä yhteiskunta romahtaa, niin loppuu myös tuo suolaaminen tossa, mutta sit romahtaa kyllä kaikki muukin, että missä? Niinhän siinä ikävästi sitten käy. Missä on vai teidän? Mitä on? Missä on vai teidän? Teidän ovia? Ei vaan teidän. En mä tiedä, senhän osti se yksi rikas mies. Yksi rikas mies sen osti sen Nissanin. Iskä huijaa. Hei! Se oli se kuuluisa mustapartainen mies siinä kaupan kulmalla. Älkää kinaskelko! Kinaskelko? Kuka osti Nissan? Kato, kun talo on hävinnyt. Kato. Ei oo taloa enää. Näetkö? Mihin se hävisi se talo siitä? Se meni rikki. Kyllä on hyvä keli ajella. Jaha, se on sitten Prisman kierros tänään. Joo, täällä on niinku lyöty kaikki paikat täyteen nyt tällaista turhaketta. Nyt kannattaa tuhlata. Nyt on nimittäin Black Friday. Nyt tuhlatkaa ja ostakaa. Ja täytyy katsoa tätäkin osastoa. Tällaisista saa vaan haaveilla, kun... No, ehkä se puurilli on ihan hyvä. Tässä on teille ihmiset, kuulkaas viikonlopun vinkki. Tällä pärjää viikonlopun edullisesti, juhlien ja mukavasti muuten vaan. 104,3 tosta noin. Joo. Siitä lähti.
syökää kanaa. Vanhan ajan kunnon systeemi polla pitää vanhan ajan täysmaito. Onks tää nyt oikeeta? Siellä se Mersu odottaa. Mersu odottaa. Onks toi nyt tullut selväksi tai valitaksesi mielen? Kielen painan nuolin näppärää. Onks tullut selväksi? Vai onko vielä epäselvää? Pitäisikö mennä Kaarvossiin? Katsotaas mennä. Missä ne on ne hanhenmaksapalleroliinit? Hanhenmaksapalleroliiniläiset. Näitkö tosi maukasta? Tosi maukasta, äiti. Kiitos. Matka jatkuu. Ihka! Ihka! Mennään avajaisiin. Avajaiset on täällä. Missä joku poliitikko tulee tänne puhelemaan kohta ja... Hei, mä voisin pitää kyllä puheen. Hei, tää on auenne.